No sinuun sitä ei kovin useasti näy. On ollut mukaan noita kiireitä. Niin, niitä tulloo kaupunkilaisille. Otat se lisää kahvia? Älkää nyt äiti, kyllähän minä. Kyllähän mie osaan. Tästä meidän Mikosta on tullut niin hyvä hoitaja nyt kun minulta meni jalat alta. On se niin kilttiä poika. No, ei kiitos. Riittää. Nyt täytyy lähteä. Toki sinun pitää lähteä? Me tullaan varmasti käymään koko perhe oikein paremmalla ajalla. No tulkaa sit kans. Minul ei oo aikaa kovin kauan odottaa. Kyllä tullaan. Kiitoksia kahvista, se oli oikein hyvä. No hyvä kun kelpas. Eihän se Alma vaan suuttunut. Ei. Toivoisin vaan, että kävisit useammin kylässä. Se on Seijan kanssa niin vaikeata. Se ei mielellään tänne maalle tuu. Sen sitä saa ottaa kaupunkilaislikan akakseen. Se oli niin nätti likka. Ja on tietysti vieläkin. On se kumma juttu. Alussa kun asuttiin yksiössä, niin kaikki meni hyvin. Ja heti kun muutettiin 204 asuntoon, niin jo alkoi ovet paukkumaan. Me harrastettiin hiljaisuutta paljon pienemmässä kämpässä. Sitä on joskus miettinyt, että sen olisi vielä ymmärtänyt, jos olisi lähtenyt jonkun toisen miehen perään. Mutta kun se lähtö ei ollut sitä. Se ei vaan kestänyt tätä meidän elämää helvettiin. No, onhan sulla sitten vielä toivoa. Homma se Riitta tänne. Ei se tuu. Kuulema ei tuu ennen kuin olen saanut asiat järjestykseen. Mihin helvetin järjestykseen?